Tervetuloa Hyvän mielen ministeriön podcastin toiseen kauteen. Tätä jaksoa äänitetään täällä Pyhätunturin kupeessa. Tuolla ne, jotka katsoo videon, näkee taustalla vähän tämmöistä tunturia aavaa maisemaa. Tässä jaksossa me käydään läpi kansallista teknologiastrategiaa. Ja ehkä me muistetaan näitä muutamia juttuja. M.A. Nummesella on tämmöinen juttu kuin Däkä. Ja 2000-luvulla oli kaikki tiki. Ja sitten Pave Maijasella oli semmoinen biisi kuin ai. Nythän meillä on kaikki jutut niin kuin AI-homma. No AI, aika lailla samaa asiaa. Itse asiassa työkaluja, mitä me tehdään itsellämme, jotta me voitaisiin olla tehokkaampia ja näin. Mutta nyt näissä AI-jutuissa, niin me tarvitaan tämmöistä kansallista teknologiaa, hyvän mielen strategiaa siinä mielessä. Ja kuten on todettu, niin kaikki ne systeemit, mitä me kehitetään meille itsellämme, niin niissä pitäisi olla jotain myötätuntoa, iloa, rakastavaa ystävällisyyttä ja mielen tyyneyttä lisääviä voimia. Ja toisaalta ne saa meidät suojelemaan paremmin meille tärkeitä asioita ja sitten myöskin kasvaa ihmisenä. Ja sitten tietysti taistelee paremman maailman puolesta. Niin olisiko nämä teknologioilla jotakin sitten tämän kanssa tekemistä? No tosiasia on se, että nämä systeemit, joita me tehdään meille, ne tulee koko ajan älykkäämmiksi. Ja ootko sä huomannut omassa arjessa jo sitä, että teknologia tekisi vähän niin kuin päätöksiä sun puolesta? Olisiko niin, että me oltaisiin ulkoistettu vaikkapa liikenteessä navigointi, kaupungissa navigointi kokonaan GPS:lle ja karttapalveluille? Olisiko niin, että joissakin päätöksissä, mitä meidän hyväksi tehdään, niin tekoäly tekee niitä päätöksiä jo? Tosiasia on se, että tekoäly ja teknologia osallistuu meidän yhteiseen toimintaan jo niin, että siitä on tullut meille sopimuskumppani. Ja sopimuskumppanilla tarkoitan sitä, että meillä on olemassa tämmöinen näkymätön yhteiskuntasopimus, että mun tehtävä kansalaisena, isänä on jotain, mun työnantajien, yritysten tehtävänä on jotain, valtion tehtävänä on jotain, ja tämä on jotenkin sovittu keskenään. Niin nyt tämä teknologia on tullut kyllä tähän mukaan. Ja sitten jos sulla on tämmöinen sopimuskumppani, niin tämähän ei ole enää kolmikanta, vaan tämä on tällainen nelikanta. Ja voisi jopa todeta silleen, että kun nyt tietysti valtakunnan sovitteilla on paljon hommaa, niin voisiko sitäkin työtä tehostaa esimerkiksi tämmöisellä sovittelija-agentilla, tekoälyllä, joka auttaisi meitä miettimään kaikkia skenaarioita tämän osalta. No siinähän sitten varsinaisesti ollaan, niin kuin, tässä tekoälyn ytimessä, että se auttaa meitä sovittelemaan näitä asioita. No, teknologia on aina muuttanut niitä tapoja, miten me kommunikoidaan toistemme kanssa. Se on aina muuttanut sitä, että miten yritykset ja asiakkaat kohtelee ja on toistensa, millä tavalla me tehdään työtä yhdessä. Ja sitten myöskin se on muuttanut siihen, että miten me hyödynnetään olemassa olevaa tietoa. Enää meidän ei tarvitse mennä luostariin noviisiksi ja sieltä mestariksi me saataisiin kaikki tiedot. Nyt kuka tahansa internetin kautta saa miltei kaiken maailman tiedon yhtäaikaisesti. Eli tiedon saamisesta on tullut ja tiedon käyttämisestä on tullut tavallaan kaikille mahdollista. No sitten toinen asia on tietysti se, että no mitä me sillä tiedolla sitten tehdään. Ja nyt näiden laajojen kielimallien lisäksi tämän 2025 vuoden aikana ennustetaan, että tämmöiset agentit on tulos meidän avuksi. Eli toimijat, tai systeemit, jotka meidän puolesta olemassa olevaa tietoa hyödyntäen tekee jotakin meidän hyväksi. Ja näitä on monenlaisia. Meillä on tämmöisiä työagentteja, esimerkiksi joka lukee meidän sähköpostit ja viestit. Ja sitten meillä on terveysagentteja, joka miettii, että mihinkähän meidän kannattaisi meidän systeemiä lähteä viemään eteenpäin. Meillä on sosiaaliset agentit, että miten näitä keskusteluita käydään läpi. Ja ehkä tässä on sitten semmoinen, että mehän voidaan tehdä just semmoisia agentteja, kun me halutaan. Mutta tässä on semmoinen jännä mahdollisuus, että no mitäs jos Mikko-Pekka tekee sitten itselleen 1000 erilaista agenttia, niin sitten vaan tarvitsee jonkun agentin hallinnoimaan näitä agentteja.
Eli yksi tämmöinen osaaminen, mitä meillä tarvii olla, että jos me laitetaan jotain automaattisia systeemejä meidän hyväksi tekemään, niin miten me osataan niitä sitten hallinnoida. Tästä tietysti hyvä esimerkki se on, että monet meistä on tilannut jotakin ja sitten se on sillä tilauspalvelussa mukana ja jotenkin me maksetaan kuukausimaksua, vaikka me ei oikein huomatakaan. Eli kun meille tulee tämmöisiä automaattisia systeemejä, niin yhtäkkiä me ei oikein muistetakaan, että se onkin tämmöinen. Se on vähän niin kuin vesijohtovesi, että sitten kun se loppuu, niin sitten tietää, että se on tosi tärkeä juttu. No, tietysti tässä on niin kuin tämmöisenä teknologiastrategina niin tulee mieleen, että voisi se perustaa vaikka semmoisen niin kuin hyvän mielen agenttisysteemin, eli tekisi semmoisia agentteja, jotka leviäisi ihmisten käytössä, jotka auttaisi meitä löytämään iloisia asioita, löytäisi meitä itsestämme löytää rakastavaa ystävällisyyttä, mielentyyneyttä ja myötätuntoa. Tai semmoisia agentteja, jotka suojelisi meidän puolesta semmoisia asioita, mitkä on meille tärkeitä, esimerkiksi luonto. Tai semmoisia agentteja, jotka auttaa meitä oppimaan ja kasvamaan ihmisinä. Tai semmoisia agentteja, jotka auttaa meitä taistelemaan paremman maailman puolesta. No, tämä on hyvä. No, tämä on niin kuin sitä ihmisen ja koneen välisen suhteen tekemistä. Ja kuten nyt varmaan jo niin kuin huomaatte, niin tässä hyvän mielen teknologiastrategiassa ei varsinaisesti puhuta teknologiasta sinällään, vaan itse asiassa teknologia itsessään on itseisarvo tai se on universaali asia. Matematiikalla ja teknologia sinällään ei ole mitään arvoja ja moraalia, mutta sillä tavalla, mitä me ihmiset se asia suhtaudutaan, niin siihen väistämättä tulee arvoja. Mä otan vielä silleen tärkeimmän esimerkin, että on vain harva yritys maailmassa, jolla on mandaatti tai oikeasti kyky niin kuin tehdä teknologiaa ilman arvoja. Nämä on niin kuin nämä chippivalmistajat tai laajat kielimallit. Mutta heti kun sä alat hyödyntää niitä juttuja, niin heti niihin tulee jonkunlainen intentio mukaan. Että vasaran tekijä tekee niin kuin vasaran, mutta hakkaat sä ihmisiä vai rakennat sä siellä taloja vai murrat siellä kiviä, niin se on sitä intentioa. Ja kyllä on niin, että tässä teknologiastrategiassa ei riitä pelkästään se, että me vaan tehdään teknologiaa. Suurimmalle osalle organisaatioista ja valtakuntiakin ja kansakuntiakin on se, että täytyy miettiä, että mihin me niitä käytetään. Ja se on poliittinen, se on tämmöinen intentionaalinen kysymys. Ja tätä kysymystä mun mielestä ei ihan hirveästi keskustella. Ja niinpä mä ehdottaisinkin, että kansallisessa tekoälystrategiassa Suomessa siirretään keskustelua siinä, että kuinka monta supertietokonetta meillä on ja kuinka monta datakeskusta meillä on siihen, että mitä sitä kaikki tarkoittaa niin kuin ihmisille. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me tarvittaisiin tähän niin kuin teknologiastrategiaan nyt mukaan taiteilijoita, sosiaalipsykologeja vielä enemmän määrin ja käyttäytymistieteilijöitä, jotka auttaisivat meitä miettiä, että minkälaista yhteiskuntaa me rakennetaan näiden työkalujen kanssa. Ja no, hyvän mielen teknologiastrategia, kansallinen teknologiastrategia, niin siinä olisi tämmöisiä muutamia teemoja, jotka olisi hyvä ottaa mieleen. Et ensinnäkin siinä olisi ilon ja leikin aktiviteetit. Et millä tavalla teknologia auttaa meitä olla iloisempia, leikkimään enemmän. Toisaalta, millä tavalla teknologia auttaa meitä mielen hyvinvoinnin näkökulmasta ja toisaalta, millä tavalla teknologia auttaa meitä kohtaamaan toisiamme ihmisiä, kuuntelee ja näkemään toiset ihmiset vielä enemmän. Ja tässä on semmoinen jännä juttu, että näille nykyisille työtehtäville, monille, niin tekoäly ja tehokkaat teknologiat tekee sen, että monet niistä työtehtävistä saadaan tehtyä paljon nopeammin. Itse asiassa voi ajatella jopa niin, että jotkut työtehtävät kokonaan niin kuin loppuu tämän takia. Eli meille ihmisille syntyy tämän työn pohjalta paljon aikaa. Niin mitä me sitten tällä ajalla tehdään? Niin tässä on niin kuin yksi taas keskeinen teknologiastrateginen kysymys. Mitä sille vapautuvalle ajalle tapahtuu, mitä me ihmisinä tehdään? Ja tässä näin, niin kiinnostavaa on se, että mihin me sitten niin käytetään. Ja tämä, että mihin me meidän aika käytetään, on intentiaalinen kysymys, jossa jokaisella ihmisellä on vastuu miettiä sitä asiaa. Ja kyllähän on niin, että tietysti voitaisiin me käyttää sitä asiaa vaikka keskimääräisen dialogin
nostamiseen, eli me puhuttaisiin toistemme kanssa enemmän. Toisaalta me voitaisiin rakentaa sitten niin kuin luottamusta ja toivoa toisiimme vielä enemmän. Tässä muuten kiinnostava lähde on Erich Fromm, joka 1968 on julkaissut semmoisen kirjan kuin Toivon vallankumous, jossa hän niin kuin ensipuheessa kertoo, että teknologia on vallannut Yhdysvaltain ihmisten arjesta niin suuren osan, että olemme unohtaneet keskinäisen luottamuksen ja koheesion merkityksen, ja vain luottamuksen kautta voimme lisätä keskinäistä toivoa ja sitä kautta saada niin kuin parempaa maailmaa aikaiseksi. Eihän tämä kysymys mitenkään niin kuin uusi ole, että tätä on mietitty koko ajan. No nyt sitten teknologia tai strategiathan yleensä niin kuin valintoja. Ja hyvän mielen teknologiastrategiassa niin mä nyt ajattelen näin, että olisi muutamia valintateemoja, joita mä nyt tässä esittelen teille. No ensinnäkin se, että annetaanko me teknologiasta tehdä meidät passiivinen kuluttaja vai aktiivinen luoja? Ja tämä on niin kuin meidän oma henkilökohtainen kysymys. Kulutanko mä vaan passiivisesti algoritmien tuottamaa tarveinaa vai itse asiassa pyrinkö mä luomaan jotakin uutta tietoa tai kokemuksia? Sitten, että käytänkö me teknologiaa siihen, että mä eristän asioita, teen erontekoja, polarisoin. Tässähän nämä nykyiset alustat on tosi hyviä, mutta että mitä mä voin sitten henkilönä tehdä, että mä itse asiassa yhdistäisin näkökulmia. Toisaalta teknologia sitten voi tuoda sitten semmoista kiireen tuntua. Taas oli joku notifikaatio, jonka mukaan mun pitäisi mennä. Mutta toisaalta voitaisiinko me käyttää siihen, että meille tulisi aikaa ajatella keskenämme vielä enemmän. Ja sitten tämä kolmas asia, että kaikki tämä säästynyt aika, niin tähän on syytä meidän jokaisen tehdä tietoinen suunnitelma. Ja hyvän mielen ministeriön kansalliseen teknologiastrategiaan jokaiselle kansalaiselle niin tulisi tulla mahdollisuus tehdä tietoinen suunnitelma siinä, että mitä mä teen sitten, jos mulla on vaikka 2 tuntia tai 2 päivää lisää aikaa tehdä ihan mitä mä haluan. No, tässä on tietysti mahdollisuus on se, että kuten muistatte hyvän mielen ministeriöstä, niin oli ajatus tästä etuvartiosta ja voi ilmoittaa taiteilijaksi, niin kyllä mä niin kuin silleen lähtökohtaisesti voisin ajatella, että yksi tämmöinen strateginen valinta on se, että sen sijaan, että toteuttaa jotakin prosesseja, jotka tekoäly tekee vielä nopeammin, niin alkaisi vaikka tekemään taidetta ja liittyisi tällä etuvartiotaiteilijaksi. Ja toisaalta sitten toinen mitä on, niin mehän niin tykätään niin leikkiä me ihmiset, niin olisiko sitten semmoinen joku teema, jolla voisit sitten niin kuin vaikka vitsailla tekoälyn kanssa, kehittää uusia juttuja ja tarinoita, joilla voisi tehdä uusia kokemuksia. No, mutta tosiasia on se, että tämähän on tämmöistä niin kuin teknologiastrategiat on aika tämmöistä niin kuin peruskäsitteiden niin kuin ympärillä tekemistä, mutta että sitten niin kuin teknologiatoimenpidesuunnitelmathan tapahtuu meidän kaikkien omassa arjessa. Mulla on semmoinen historia, että mä oon ollut tekemässä teknologioista helppokäyttöisempiä meille ihmisille. Se on tietysti hyvä asia. Mutta nyt sitten niin kuin hyvän mielen maailmassa, niin se helppokäyttöisyys on niin kuin peruslähtökohta. Eleganssi, kauneus on niin toinen lähtökohta. Mutta kyllä on niin se, että kyllä jokaisella, joka nyt mitä tekoälyagentteja tekee tai palveluita haluaa tehdä meille kuluttajille, niin täytyisi tunnustaa se vastuu siinä, että täytyy pyrkiä auttamaan omia käyttäjiä toimimaan paremmin tämän maailman puolesta. Et pelkästään se, että on siinä sovelluksessa pitkää, maksaa jostakin, ei riitä, vaan se, että minkälaista toimintaa tämä palvelu aiheuttaa. Ja tämä on se, mitä hyvän mielen ministeriö pyrkii sit jokaiselle jäsenyritykselleen myöskin niin kuin varmistamaan, että kasvu
on niin paljon moniulotteisempia asia kuin liikevaihdon kasvu. Että kasvatetaan sitä, että millä tavalla ihmiset kohdistaa myötätuntoa toisiin ihmisiä kohtaan. Kasvatetaan sitä, millä tavalla me koetaan iloa. Kasvatetaan sitä, miten koetaan rakastavaa ystävällisyyttä. Kasvatetaan sitä, miten me osataan suojella tärkeitä asioita. Kasvatetaan sitä, miten me voidaan kasvaa ihmisinä, ja kasvatetaan sitä, miten me voidaan taistella paremman maailman puolesta. Nämä jaetun valoisan todellisuuden teknologiastrategiat on tämmöistä filosofista pohdintaa siitä, että mikä näkökulma me otetaan asioihin. Me ei ihmiskuntana olla näköjään pystytä, eikä meidän sitäkään pysty niin hillitsemään sitä, että miten me kehitetään meille supertietokoneita tai tekoälyjä, vaan me tarvitaan jatkuvasti sitä filosofista ja yhteiskunnallista pohdintaa siitä, että mitä hyötyä niistä on meille kaikille ja tälle luomakunnalle. Hyvän mielen ministeriön toisen kauden jaetun valoisan todellisuuden podcasteissa mietitään aina niin kuin etuvartiokäsitteen kautta, että mitä täällä on. Ja tässäkin niin, mitä parempi me ollaan hyödyntämään tekoälyä ja agentteja juuri meidän yhteisen hyväksi, sitä turvallisempi ja myös kivempi paikka Suomi on. Ei muuta kuin kiitoksia kuuntelusta ja mennään kohti seuraavia teemoja todennäköisesti ja niin kuin hyvinkin on näin, että seuraava teema tulee käsittelemään sosiaali- ja terveyspolitiikkaa. Tämä hyvinvointialueiden talouskurimuksen keskellä on hyvin kiinnostava aihe ja en mitenkään pelkää siihen tarttua. Eli tervetuloa kuuntelemaan seuraavaa jaksoa. Moi moi!